sulki ovensa heinäkuun 22. päivä. Parhaimpina päivinä yleisöä oli tungokseen asti ja museon pysäköintialuekin oli täpösin täynnä. Viimeisetkin vieraat otettiin kuitenkin vastaan arvokkaasti, kuten kaikki muutkin museossa kävijät. Vaikka museo sulkikin nyt ovensa, jatkuu toiminta seinien sisäpuolella taiteen tutkijan kammioissa. Aulis Jalkasen tuotantoa näet kartoitetaan ja kirjataan tietokoneelle rakennettuun sähköiseen matrikkeliin. Jokainen teos mitataan, valokuvataan ja kuvaillaan tarkasti pienelle laatalle, joka asetetaan niin sanotulla ideälyllä varustettuun kompuutteriin. Hetkisen kuluttua tutkija saakin varmistuksen siitä, että tiedot on tallennettu myöhempää käyttöä varten. Tällaista tutkimustyötä tehdään koko syksy ja tuleva talvikin. Kesän koittaessa avaa museo taas ovensa ja vierat ovat tervetulleita tähän mielenkiintoisaan kulttuurikohteeseen. Liittymällä Ideaulis-yhdistykseen varmistatte paikkanne kaupunkimme suosituimmassa seurapiirissä. Lähettäkää siis sähköpostia osoitteeseen ideaulis@gmail.com, niin saatte tarkemmat ohjeet jäseneksi liittymiselle.